Hyvää huomenta omasta puolesta myös ja Kalevalan päivää. Tämä on hieno päivä tämmöisen tilaisuuden pitämiseen. Ja mulla on teemana vapaaehtoinen maanpuolustuskoulutus ja siinä erityisesti MPK Ilmapuolustuspiiri, joka on ehkä vähemmän tunnettu noin yleisesti tuolla julkisuudessa. Me ei ole pietty itsestämme hirveitä meteliä eikä roolia. Me toimitaan tässä ilmavoimien kupeessa, ilmavoimien sateenvarjo alla. Ja sekin liittyy tähän teemaan, mutta nyt tänään on tarkoitukseni avata teille sitä kokonaisuutta. Ja avaankin sen sillain tämän keskustelun, että pistän jakoon tässä vaiheessa juuri uunituoreen reserviläisille jaettavan esitteen, joka jaetaan tässä harjoituksessa ilmasotakoulun johtajan kotiuttaessa reserviläiset, niin tämmöinen tietoiskumaisena tuo kuvastaa tuo brosyyri ehkä parhaiten sitä meidän yhteistoimintaa ilmavoimien kanssa, että sitä tehdään käsi kädessä ja meillä on yhteinen päämäärä valmiutta kouluttamalla. Mä oon muutaman kuvan tuohon valmistellut ja mennään ne läpi ja vastaan kysymyksiin tarvittaessa siinä matkan varrella. Eli tässä aloituksessa voin sanoa sen, että tässä on ollut haasteellinen tämä 20-luvun alku. Ensiksi oli koronaa, jolloin meillä oli varuskunnat kiinni. Me jouduttiin harjoittelemaan eri paikoissa muuallakin kuin varuskunnissa. Sitten alkoi 22 sota noin 2 vuotta sitten. Ja sen jälkeen alkoi tämä toiminnan tehostaminen myös MPK-osalta itse asiassa puolustusvoimien käskyllä. Ja sitä me on nyt jatkettu tähän päivään asti ja jatketaan niin pitkään kuin on tarve. Ja tähän liittyy oikeastaan rakennettu tämä myös meidän esitys- ja yhteistoimintatarkastelu. Seuraava kuva. Karkeasti tuo agenda, mitä aion puhua yleisesti vähän. Kertausta MPK ja mennään johdatuksesti sitten ilmapuolustuspiiriin, joka on painopiste ja sitten hankiharjoitus, paljonko meidän sitoutuneita reserviläisiä esimerkiksi osallistuu hankiharjoitukseen koko valtakunnan alueella ja täällä Keski-Suomessa. Seuraava kuva. MPK:sta noin yleisesti tästä voisi sanoa sen, että me emme ole tai meillä ei ole oikeastaan ollenkaan henkilöjäseniä, vaan meillä on jäsenjärjestöjä, eli me ollaan niin kuin kattojärjestö maanpuolustukselle ja vapaaehtoiselle maanpuolustukselle. Ehkä tänä päivänä voidaan enemmänkin puhua kokonaisturvallisuudesta. Ja toinen asia, minkä mä nostan tästä esiin, niin on se, että me olemme julkisoikeudellinen yhteisö, mikä tarkoittaa sitä, että meillä on lakisääteinen tehtävä ja valtion budjettirahoitus ministeriön kautta. Ja me toteutetaan sitä lakisääteistä tehtävää, minkä eduskunta meille on antanut. Tuolta alapallukoista ihan lyhyesti se, että meillä on koko valtakunta, mikä näkyy tuolla oikealla, jaettu koulutuspaikkoihin pisteinä, menemättä niihin, ja sitten maa-alue 7 alueelliseen piiriin, maapiiriin, ja sitten 2 puolustushaarapiiriin, josta ilmapuolustuspiiri on ainoa valtakunnallinen maanpuolustuspiiri. Seuraava kuva. Tässä on meidän toiminnan 3 kärkeä, jos puhutaan valtakunnallisesti. Ykkösenä tällä hetkellä ilman muuta se, että olemme puolustusvoimien strateginen ja operatiivinen kumppani. Mitä se operatiivinen kumppanuus sitten tarkoittaa, palaan siihen myöhemmin tuossa meidän osalta tuossa esityksessä. Seuraava kuva. No sitten kun mennään tähän käytäntöön, niin tässä näkyy tuo 4-jakoinen koulutuskori, mitä MPK antaa ja minkälaisia kursseja meillä on. Ja nyt me keskitytään tässä tapauksessa tuonne vasemmalle puolelle sotilaallisia valmiuksia palvelevaan koulutukseen, joka käytän lyhennelmää SOTVA, joka vilahtelee tuolla myöhemminkin esityksessä, niin tiedätte mistä on kysymys. Kuitenkin tässä vaiheessa on hyvä tiedostaa jo se, että kaikki SOTVA-koulutus lähtee puolustusvoimien tarpeesta. Ja osittain senkin johdosta tai takia varmaan olen myös tässä tilaisuudessa pyydettynä esittelemään näitä asioita. Seuraava kuva.
Ja loppupeleissähän me tähdätään siellä suorituskykyisen reservin valmiuden ja suorituskyvyn kehittämiseen ja tukemiseen ennen kaikkea. Seuraava kuva. No tässä sitten hieman samoja värejä, mutta eri järjestyksessä niin, että nyt se Sotva on tuolla vasemmalla sinisellä, kun se oli äsken keltaisella siellä vasemmalla. Ja siinä on se sotilaallisia valmiuksia, reserviläisille tukeva koulutus. Ja tuo alapuletin ehkä korostaisin tässä vaiheessa, että reserviläiset voivat hakeutua koulutukseen meidän yleisen tarjonnan kautta. Tai niin kuin ilmavoimien kanssa tehdään tällä hetkellä yhteistyötä, niin ilmavoimat lähettää joukko-osastoittain jokaiselle reserviläiselle suosituskirjeen osallistua meidän viikonloppukurssille. Ja silloin ilmavoimat myös valitsee ne henkilöt sieltä omasta tukikohdasta ja reservistä, ketä he haluaa täydennyskouluttaa lisää niiden kertausharjoitusten lisäksi, mitä he antavat. Ja tämä on sitä puolustusvoimien ohjausta tässä Sotvassa. Ja sitten meillä on nämä vapaaehtoiset harjoitukset, mitkä on puolustusvoimien johtamia, ja kertausharjoitukset, missä ollaan nytten. Ja siellä sinisellä on nyt ne meidän samat kouluttajat, mitkä on tulla Sotvassa viikonloppukursseilla vapaaehtoisena kouluttamassa, niin kuin tässäkin harjoituksessa, kertausharjoituksessa, niin kouluttamassa siellä niitä reserviläisiä. Ja tästä tulee se meidän yhteistoiminta, mistä tulee se koko jutun luu tai punainen lanka. Seuraava kuva. Nyt mennään ilmapuolustuspiiriin, avaan sitä. Tuossa katsotaan keskellä ensin tuota Suomen karttaa ja sieltä mennään Tikkakoskelle. Sillä Tikkakoskella on tietenkin ilmavoimien esikunta, mihinkä me ollaan ankkuroiduttu. Ja pieni piiritoimisto ja yksi valtakunnallinen koulutuspäällikkö. Ja sitten meillä tuolla oikealla näkyy koulutuspaikoittain, mitkä on tuolla kartalla käytännössä meidän toimia. Eli jokaisella koulutuspaikalla on valmiuspäällikkö, joka on kuukausipalkkalainen, ja sitten koulutuspäällikkö, joka on suoritepalkkalainen, joka pyörittää niitä viikonloppuja. Tuo valmiuspäällikkö on tekemisissä lennoston koulutuksen suunnittelun kanssa niin, että sen sijoituspaikkakin on siellä lennostoesikunnassa. Ainoa meillä on poikkeuksena tuo Luonnetjärvi, jossa on valmiuspäällikkö Oto myös tuo Ahtipiikki, koska me emme ole vielä saaneet siihen palkkausoikeutta tuohon valmiuspäällikköön. Tässä mennään niin kuin pikkuhiljaa koko ajan eteenpäin valtakunnallisesti, mutta tavoitteena, että kaikilla olisi se valmiuspäällikkö ja hänen vastaparinsa siellä joukko-osastossa ilmavoimissa olisi se vapautuksen maanpussin koulutuksen upseeri. Ja he taistelijaparina suunnittelee sitten nämä sotvakurssit vuosittain ylivuoteisesti ja ketä sinne osallistuu. Seuraava kuva. Tässä kuvassa keskeistä on se tuolla ylärivissä oleva viimeinen sana, että jatkuu. Eli 2 vuotta sitten täällä Tikkakoskella kokoonnuttiin pienellä porukalla puolustusvoimien ohjaamana siten, että silloin operaatiopäällikkö, nykyinen ilmavoimien komentaja, johti sitä keskustelua. Me käytiin läpi, mitä toimenpiteitä Ukrainan sota aiheuttaa puolustusvoimien toiminnan tehostamisen osalta ja miten se vaikuttaa MPK-ilmapuolustuspiiriin. Ja siitä se jalkautui tänne joukko-osastotasolle, minun yhteistoimintaan Vesan kanssa ja sitten eri toimijoiden kanssa eri vaiheissa. Ja sen jälkeen tätä hommaa on lähdetty kehittämään niin, että tuolla punaisessa ympyrässä sisällä on ne keskeiset asiat, mitä on tehty 2 vuoden aikana. Ensiksi tuplattiin koulutus meidän osalta lukumäärällisesti vuorokaudet, ja nyt ne on triplattu vuonna 2023. Siten, että viime vuonna me koulutettiin ilmavoimien reserviläisiä noin 6000 vuorokautta, joka tarkoittaa 2-3 ruskaharjoitusta käytännössä, jos ne vetää vuorokautena valtakunnallisesti. Me ei ole tietenkään verrannollisia missään nimessä, koska täällä harjoitellaan sitä kovaa ydintä ja me harjoitellaan yksittäisen taistelijan taitoja ja tietoja. Mutta ne tukee sitä isomman harjoituksen kokonaisuutta. Se on se meidän pointti.
Ja sitten tietenkin tuo kakkospuletti, mikä on nyt on painopiste, että reserviläiskoulutteen käytön tehostaminen nimenomaan tuossa PV-kertausharjoituksissa, missä esimerkiksi tänä viikkona ollaan tällä hetkellä. Jukka, voin tässä kohtaa kysyä, että montako kouluttajaa teillä täällä nyt on sitten paiskimassa? Noin 30. Noin 30, kiitos. Valtakunnallisesti. Se on nyt 30 nimenomaan hankiharjoitus. Koko harjoitus. Koko harjoitus. Mä puhun vielä koko ajan valtakunnallisesta näkökulmasta. Seuraava kuva. Meille operatiivinen kumppanuus on valmiutta kouluttamalla. Meillä on kaksi kohderyhmää tuolla keskellä. Sitoutuneet kouluttajat, jotka tekee meidän kanssa kotiuduttua varusmiespalveluksesta noin 5 vuoden sopimuksen. Ja sinä aikana me annetaan niille johtajakouluttajakoulutusta tietyssä putkessa sekä sitten PV tukee sitä meidän kouluttajakoulutusta järjestämällä heille vielä ekstra koulutusta. Vapaa-aikaisesti, he tulee ennen vapaa-aikana, ei kertausharjoituksessa. Viikonloppuisin. Ja sitten on tuo kurssitettavat reserviläiset, jotka sitten tulee sinne koulutettavaksi, niin kuin kuvasin ilmavoimien suojeluskirjeellä, ja sitten he saavat sitä koulutusta. Molemmat tuo valmiutta kouluttamalla ilmavoimia. Seuraava. No, tämä on pitkäjänteistä tietenkin tämä yhteistoiminta, ja se, miten sota on vaikuttanut siihen, sitä puhuin tuossa alussa menemättä siihen enää yksityiskohtaisesti. Tässä näkyy tämmöinen suunnittelujänne, jossa vaiheessa 3 ollaan tällä hetkellä. Me nostetaan ylös tuota valmiuspäällikkö VMP-upseerin järjestelmää yhdessä ilmavoimien kanssa. Ja sitten meillä on uusi harjoitusjärjestelmä tänä vuonna testauksessa, mitkä osana tämäkin harjoitus liittyy. Ja sitten tuo 4. vaihe tuonne vuosikymmenen loppuun tähtää siihen, että meillä on valmius aloittaa olet kurssit huomioiden KV-vaatimukset ja NATO. Ja sitten tietenkin nämä ilmavoimien muutokset mukaan lukien kalusto. Ja kaikki tähtää sinne ja tällä hetkellä muun muassa suunnitellaan tätä KV-tehtäviin osallistumista yhdessä ilmavoimien kanssa niin, että varmaan tämän vuoden aikana meillä on kuva siitä, miten ilmavoimat haluaa, että me sinne osallistutaan näillä reserviläisillä, jotka on sitoutunut. Ja tässäkin korostan, että me ei tehdä sitä itse, vaan se on ilmavoimien ohjauksessa, ilmavoimien johdon ohjauksessa olevaa toimintaa. Mutta uskon, että meillä on valmius lähteä mukaan näihin niin sanottuihin NATO-harjoituksiin jo ensi vuoden kuluessa, jos ilmavoimat näin haluavat. Seuraava. No sitten tähän mennään syvällisemmin tähän reserviläisten käyttöön näissä harjoituksissa. Tässä meillä on yhdessä sovittu reserviläisen tehtäväpolku ja vasemmalla näette pystypalkissa varusmiespalvelus. Kun se päättyy, niin 1-2 vuoden jälkeen siitä päättymisestä tällä hetkellä ilmavoimien oikeastaan joukko-osastojen komentajat, eli VESA, kutsuu omat reserviläiset, jotka on kotiutunut 1-2 vuotta sitten koko ikäluokan luokkakokoukseen. Se on hienosti sanottu tulla rekrytointi ja harjoitus, mutta käytännössä me puhutaan luokkakokouksesta. Ja siellä hän kertoo heille, mikä on heidän suunniteltu käyttö seuraavan 5 vuoden aikana, miten tämä urapolku menee siten, että tämä keltainen polun puoli on puolustusvoimien vastuulla, eli ilmavoimien vastuulla. Se tähtää tuonne NATO-KV-harjoituksiin ja valmiuteen toimia siellä. Ja tämä oikea puoli on ilmapuuspiirin MPK-vastuulla annettavaa koulutusta. Tulee alhaalla tuo harmaa. Ja nyt joukko-osastossa ne suunnittelee just ne valmiuspäälliköt ja VMP-upseerit, aliupseerit, sitä, että miten nämä nivoutuvat toisiinsa tämä keltainen ja harmaa polku. Ja miten ne tukevat toisiaan. Siten, että kun kaverilla on esimerkiksi tämmöinen hankiharjoitus, niin sille kerrotaan, että sulla on hanki 2 vuoden päästä. Ja tämmöinen sotvakurssi, viikonloppukurssi on 1,5 vuotta tai vuotta aikaisemmin täällä Tikkakoskella. Kannattaa tulla tänne, koska se palvelee sitä sun hankiharjoitusta ja niitä kertauksia, mitä siellä tarvitsee olla. Ja näin tämä menee sitten eteenpäin sitouttaen yhdessä niitä reserviläisiä tähän yhteiseen agendaan.
Seuraava. Viime vuonna reserviläisiä tuli uusia, jotka teki sitoumuksen 5 vuodeksi noin 30%. Valtakunnallisesti me pyritään noin 3,5–4 tasolla, mikä on meille hyvä määrä. Koska siinähän tulee tietenkin jossain vaiheessa rajat vastaan myös se, että me pyritään niin, että kun henkilö tekee meidän sitoumuksen, niin hän siirtyy samana vuonna meidän kouluttajakoulutukseen, eli käy niin sanotun kouluttaja-ykköskurssin. Ja sitten kun hän on ollut vähän aikaa kouluttajana, hän menee kouluttaja-kakkoskurssille, joka on tämmöinen viikonloppukurssinjohtajakurssi. Ja sitten meillä on kouluttaja-kolmoskurssi, joka on jo useiten kurssien kokonaisuus viikonloppu, jolloin tämä henkilö suunnittelee sen alusta lähtien sen oman tiiminsä kanssa ja toteuttaa. Ja näin se lähtee sitten liikkeelle ja nyt on hyvä tilanne. Meillä koko ajan tuo pooli nuorenee, meille tulee aika paljon 20, 25, 30-vuotiaita, joita me halutaankin tietenkin, ja semmoisia, jotka on sijoitettu tänne sodanajan tukikohtiin, mitä tällä hetkellä harjoitellaan. Ja sitten meillä on pieni joukko semmoisia, jotka on tippunut tai joilla ei ole sodanajan sijoitusta. Me tarvitaan heitäkin, koska he ovat sitten niissä tuki- ja huoltotehtävissä ja pitävät myös viikonloppukursseja. Eli täällä ei ole umpiperiä niin sanotusti tässä henkilöstön osalta, vaan kaikilla, joilla on tahtotila ja halu ja kyky, niin voi olla tähän koulutukseen osallistua. Seuraava. No tässä on sitten niitä viikonloppukurssien aiheita sotvakoulutuksessa ilmavoimista. Meillä on 80% meidän viikonloppukurssista semmoisia tai yli, mitkä on pelkästään kohdennettu ilmavoimien reserviläisille. Eli meillä on hyvin pieni osa tämmöisiä yleisiä kursseja, mitä ehkä muilla maapiireillä on enemmän kuin meillä. Eli mä olenkin sanonut, että meidän fokus on täysin keskittynyt ilmavoimien valmiuden tukemiseen kouluttamalla. Ja sitten sen lisäksi me järjestetään sitä yleistä koulusta, jos tarve vaatii, ja tuetaan sitä. Meidän keihään kärki on ilman muuta lentotekniikka ja ilmataisteluvälinekoulutus, josta meillä on täällä reserviläinen puhumassa sitten faktoja. Ja sitten sen mukaan sitten kaikki nämä tukikohdan koulutushaaret ja muut, mitä tuossa mainitaan. Seuraava. Tämän vuoden keskeisiä tavoitteita tuossa näkyy. Pyritään pitämään tuo 6000 vuorokautta, 200 reserviläiset, jotka on tehnyt meidän kanssa sitä sopimuksesta, 350, niin nyrkkisääntönä yli puolelle järjestetään tänä vuonna kouluttajakoulutus. Ja sitten yhdessä ilmavoimien kanssa päivitetään noita koulutusohjelmia tuolla kehittämispuolella. Seuraava. No sitten tässä harjoituksessa oli kysymyskin jo montako henkilöä, niin mä näytän ensiksi tässä muutamalla kuvalla mitkä tehtäviin ilmastokoululla. Meillä on ammuntoja pääosin, noin 500 ehkä 1000 reserviläisistä. Se lukumäärä on pikkasen auki ja se tarkentuu sitten oikein ilmavoimien ja ilmastokoulun tarpeen mukaan tässä viikon aikana. Lapin lennostolla on lisäksi lentokonetekniikkaa ja suojausyksikön koulutusta. Seuraava kuva. Ja tuolla Satakunnan lennoston suunnassa, missä on tukitehtäviä, niin sitten siellä näkyy tässä olevia aiheita noin 200 reserviläisillä. Mutta yhteensä noin 30, mä laskin sitä, oliko se eilen, että 27-30 kouluttajaa eri vaiheessa on sitten noissa eri tehtävissä. Ja tämähän lähtee sillä tavalla tämä yhteistoiminta saumattomasti liikkeelle, että ilmastokoulun johtaja sanoo, että tässä on harjoitus, he vetää tämän ja katsoo sitten ja keskustelee alastensa kanssa ja toteaa, että noille ja noille alueille hän haluaa reserviläiskouluttajia meiltä ja sitten ilmoittaa sen kätyriesen välityksellä meille sen päätöksen ja sitten me järjestetään ne henkilöt niin tehtäviin ja kysytään niitä henkilöitä. Ilmavoimat ei suoraan niitä henkilöitä lähesty, vaan kun he ovat sitoutuneet meille, niin me keskustellaan henkilöillä, koska ne on vapaaehtoisia. Että käykö tämä viikonloppu, käykö tämä harjoitus, ja pyritään jakaa sitä työkuormaa näin myös reserviläisten kesken, että niitä ei polteta loppuun, mutta tässä toiminnan tehostaminen koko ajan jatkuu, ja heillä on muitakin kertausharjoituksia
kuin olla pelkästään niissä vapaaehtoisissa harjoituksissa ja koulussa. Eli tämä on se meidän yhteistyöhön tässä. Seuraava kuva. Hyvässä ilmapiirissä askel edellä tällä teemalla jatkamme tästä eteenpäin.